No niin, terve vaan kaikille. Nyt on ladaa ruvettu laittamaan ensi kaudelle tai tälle kaudelle niin lähtökuntoon. Meillä on tässä vähän uusia osiakin ja siis ihan oikeesti uusia osia, ei mitään muiden vanhoja. Niinku normaalisti meidän touhuissa. Joo. Ja mitä, katsotaan. Mitäs meillä täällä Matti on? Meillähän on täällä jarrunestettä näyttäisi oleva ihan racinginestettä. Tällä kertaa racinginestettä. No niin, jos vähän saatais jarruongelmia helpotettua. Sitten meillä tässä ihan selvästi uusi ohjausvaihde. Sitten meillä on vetoakseli näköjään tässä yksi. Apusimpukkakin on vielä, vähän ohjauslaitteita. Jotain pakoputkakiinnityskumeja, päävirtakatkaisia. Vähän uutta jarruletkua. Ja uutta jarruletkua eteen ainakin. Ja mitäs näissä? Jarrupaloja jotakin. Ja mitä siellä? Pyörälaakeria. Ja mitäs tässä oli? Jarrupääsylinterikin on nyt uusi tulossa. Jotain pieniä jarruongelmia aina ollut tuossa ladassa. Ei ihan pedaalboksia, mutta melkein. Joo. Sitten on vähän huoltokamoja. Venttiileitä säädetään ja siirtopyörät ja niin, laitetaan tosta vähän siirtopyöriä alle ja öljyjä vaihdetaan. Täällä onkin jo vähän öljyt ollut valumassa vaihelaatikosta ja perästä ja ei mitään. Niin, uusi kartaani on jo paikallaan. Siinä on uusi kartaani, se siellä. Niin, se joo. Katsotaan. Se oli täällä on semmonen mutteri, täällä ristiko sisällä tuolla. Se oli löystynyt siitä vanhasta kartaanista ja se nyt piti ihan kauheen mekkalan sitten, että se on nyt hitsattu tuo mutteri kiinni, eikö ookin? Niin, jos ei se nyt näkyy. Ei sitä näy siitä, mutta siellä on semmonen mutteri. Uskokaa sanaa. Joo, ja mitä muuta? Ei tässä oikeastaan. Pakoputki on täältä tosissaan niin revennyt irti näistä kiinnikkeistä Roiskeläpät pitää uusia. Niin, roiskeläpät on karissu ja ei mitään me ruvetaan tässä hommiin ja